No heippa kaikille. Mä ajattelin askarrella tässä tämmösen kirjekuoren siis tuunata, mikä on postista tullut. Ja mähän kun en heitä mitään pois. Niin ja anteeksi jos pesukone kuuluu taustalta. Se on tuo päällä. Niin ajattelin tästä tehdä kotelon ja sitten siihen semmoisen takin. Mä tykkään näistä, missä on tää ikkunallinen ikkuna. Joo, mä mietin eka, että minkä kokoisen mä tästä nyt tekisin. Niin mä nyt leikkaan ainakin tästä tän pois, koska mulla on tää leikkuri sen verran lyhkäinen, että se ei välttämättä mahu. Sitten mä leikkaan tän semmoseksi, kun mä ajattelin, että tästä tulisi hyvä. Eli otetaan tosta. Ja mä leikkaan tän, niin mä palaan sitten. Eli näin. Tästä ei kauhean iso tullut, mutta tää on ihan ok kirjan väliin. Joo. Ja nää on nyt ihan näin. Nyt mä päällystän tän takaosan. Ehkä tää on kuitenkin parempi. Mä päällystän tän tällä. Tosta leikataan. Noin, ja sitten katsotaan se, miten pitkä se on. Tosta. Hyvä kun näkyy. Tossa. Joo. Näin. Mä liimaan tän tähän. Niin, sitä vielä, että huomasin, no miten se nyt sanotaan, että mulla loppui tää oli hirveän hyvä liima. Tää oli muistaakseni suomalaisesta kirjakaupasta ja tää purkki on nyt, no korkki ei ole kauhean kunnossa vielä, tai enää. Mä oon teippailut tätä, purkki on ok, eli tässä on tämmönen pieni kärki, niin tästä ei tule niin hirveästi. Niin mä ajattelin, että kokeillaan nyt sitten, mä laitoin eri kepperiä tähän. Ja tuossa lukeekin eri kepper. Ja tykkään. Tää on ihan yhtä hyvää liimaa kuin se, mitä tässä oli. Eli mä ostan aina ison pullon eri kepperiä ja sitten täytän sitten tuon, niin se on ihan hyvän asia. Kun tuosta on vähän hankala tuosta isosta erikeepperipullosta, niin ottaa. Näin. Tämähän nyt vähän kestää kuivua, etteihän tämä nyt heti ole kuiva. No vähän meni tuolta, mutta se ei haittaa mitään, koska tämä tulee tähän päälle. No, tässä vaiheessa mä ajattelin, että jos mä liimaan tän tähän, että mä saan tähän vähän pitoa. Ja mä en käytä enää niitä, onkohan mulla täällä, mä oon ennenkin sanonut sitä, mutta on tuossa vähän näitä, kaksipuolista teippiä näitä, koska huomasin sellaisen asian, onkohan mulla tässä kansiossa nyt semmonen juttu, että ne vuosien saatossa, no ei ole liimattu uudestaan. Ne ei pidä enää. Eli ne kellastuu tommoseksi hirveän väriseksi ja sitten ei ne pidä enää mitään. Niin mä olen lopettanut nyt sen käytön. Sen sijaan olen ostanut tätä. Tää on Scotchin tämmöstä. Mä oon ennenkin tästä puhunut. Motonetista ostin. Ja en muista kyllä hintaa. Tää on ihan hirveän halpaa, mutta ihan hirveän riittosaa. Tossa on jos mä saan tosta, niin mä näytän.
tässä on niin kuin, tästä on otettu vaan vähän, kun tämä on mun miehellä ollut käytössä, niin näin paljon sitä on. Et sitä on tosi paljon ja tätä on hirveän hyvä leikata. Ja mä oon leikannut tämmösiä, saas nähdä mitä ne näkyy, tämmösiä pieniä suiruja, mitä mä sitten käytän. Ja tää on sitten hyvää. Mulla ei taida olla sitä. Pieni hetki. No niin, löytyi eli tämmöstä. Tämmöstä teippiä. En tiedä, onko se paketti vai muuttunut nyt, kun se on, tuntuu, että aina kun mä ostan uuden, niin se paketti on muuttunut. Mutta on sitten hyvää. Niin tätä mä nyt käytän. Mulla on tämmöisiä ohkaisia leikattu tästä. Joo. Niin mä laitan nyt nää tähän. Ja näin mä voin näyttää tää, kun helposti tää leikkaantuu sitten. Näin. Näinhän se homma etenee sitten. No niin, ja sitten vaan tää vähän painetaan kiinni, lähtee aika helposti. Nämä. Oho, tuosta lähti nyt kokonaan tuo. Jos on kauhean ohutta paperia, niin sitten se lähtee, mutta noin. Ja nyt sitten tää on aina se vaihe, että mulla yleensä menee ihan pipariksi nämä hommat. Mutta katsotaan. Aika hyvä. Ei pahasti mennyt. Joo. Jäikö tästä nyt sitten liian? Jäähän sitä tiukkaa. Saas nähdä. Onko mulla tässä mitään, millä mä saisin tonne? Väliin. Katon, että kuinka tiukka sitä nyt sitten jäi. Jäihän siitä. No. Kyllä me tästä kai jotain saadaan. Tehdään sen verran pieni sit siihen, että no niin. Niinhän siinä sitten kävi, että mä liimasin tämän väärinpäin. Tää on just meikäläistä. Elikkä täällä tämän pitäisi olla alapuolella. No ei se mitään. Se ei haittaa meittiä. Me laitetaan kaksipuolisteipillä sitten koristellaan tää. Ei ihan me putkeen. No niin, sitten mä otin tähän noita silppujani, eli ylijäämiä papereita, mitä on ollut, niin millä mä sitten päällystäsin. Niin mä ajattelin, että yleensä kelliplatella nämä on suurin osa tehty. Heitän ton tohon ja ehkä ton tohon. Ehkä joo. Sitten toi tulisi tohon. Sitten mulla on tämmöstä, mä oon joskus aiemminkin näitä esitellyt, kun oon tehnyt, eli vanhaan kirjan sivuun ensin onkohan tää nyt tehty ensin vesivärillä, tää pohja, joo, ensin vesiväriä, eri värisiä, sitten musteilla näillä, Distress Inkin eri väreillä sitten olen leimailut tähän noita. Ei kun anteeksi, nämä on sapulonalla tehtyjä, sapulonalla laitettuja. Näitä mä käytän kanssa niinku taustoissa, niin tämän voisi laittaa vaikka tähän. Mutta ei ihan kokonaan. Ehkä joku, mikähän se nyt voisi olla semmonen hyvä. Varmaan toi on hyvä. Noin, ja sitten tosta ihan vaan. Se voisi tulla Sitten mulla on tämmösiä
ideana jollekin, jos tästä nyt joku jotain saa, niin mulla on noita pienempiä silppuja, vaaleita ja kaikkea tämmöisiä, niin on tämmöisessä. Niin mä oon niitä vaaleita liimannut yhteen ensin. Toi on ihan täysin, joo. Ja sitten mä oon laittanut muovin päälle vettä. Ja kun mä löydän täältä vielä oikein, missähän se on, pieni hetki. Mulla on tämä väri, Valmut Stain. Ja mulla ei ole tähän sitä täyttöpulloa, koska mä käytän tätä. Niin, tää on jäänyt vielä paljon väriä, niin kalvo on aika hyvä. Ja sitten siihen kalvo tai sitten tämmönen. Tää on tarjotin joku vanha. Jotain peltiä vai mitä tää. Niin siihen vettä. Suihkuttanut sitten tällä. Tällä näin. Ja vettä. Ja sitten läntännyt niitä siihen ja on tullut aika kivoja efektejä. Väri on muuttunut ihan täysin. Ja näistä mä saan taas uusia papereita johonkin, mistä mä nyt haluan käyttää. Ja tässä mä nyt ajattelin käyttää tätä. Eli tuohon väliin voisi tulla toi. Noin. Ja sitten jos ajatellaan, niin voisi laittaa vaikka tosta tohon tommosen. Noin. Leikataan nyt vaikka tuommoinen. Näin. Nyt mä laitan nämä suurin piirtein sillä, että mä muistan missä järjestyksessä ne on, kun mä laitan. Nyt mä laitan tohon sen teipin. Teipin, missä se nyt on. Elikkä tämän. Niin, että koska tässähän ei pysy liima, kun tää on kiiltävä. Olisi mulla tossa tommosta tämmöstä, millä mä voisin kyllä, mutta ehkä mä pääsen helpommin tällä. Nyt mä näytän tän, miten mä leikkaan tän yleensä, tän jutun. Eli mä joku tuon verran. Sitten tosta ja tosta ja sitten kun mulla välillä vähän kädet tärisee, koska vanhuus ei tule yksin, niin mä oon kehittänyt, kuinkahan mä nyt onnistun tän näyttämään tässä, että mä saan tukea. Pieni hetki. No niin, piti hakea vähän se. Eli mä painan tällä tätä. Näin. Niin se käsi ei väpäjä niin kauheasti. Niin tää vanhuus on vähän semmonen juttu, että kaikenlaista vaivaa sitä tulee. Niin tällä saa sitten ihan minkä kokoisia ne haluan. Mä teen aika tämmöisiä reilumman kokoisia nyt, koska mä tiedän, että mä käytän ne tossa näin. Sitten mä vaan lyön ne tohon odottaan ennen kuin mä laitan ne sitten liimaan tohon kunnolla kiinni. Koska niin se on helpompaa. Mä teen tän nyt, mä palaan. No niin, nyt ne on otettu pois ne. Ja mä oon laittanut nää sitten, odottaa seuraavaa kertaa. Sitten mä laitan tähän vielä liimaa näihin kohtiin, missä ei ole kiiltävää. Ja mä sinne vähän tonkin teipinkin päälle vähän voi lyödä, ei se mitään haittaa. Noin. Sitten mä rupean lätkiin näitä vaan tähän. Lätkiin. Ja laitan liimaa mihin tarvii, koska siinä ei sitä kiiltävää enää ole. Noin. Sitten laitetaan vähän tuohon.
Jos mä olisin saanut tämän tai tehnyt tämän niin kuin mun piti tehdä, eli tämä teippi, tai siis nämä toiselle puolelle, niin mä olisin saanut nämä tummennettua, nämä kulmat. Mutta nyt kun toi Distress-inkki ei ota kiinni tuohon kiiltävään, niin ne jää noi kulmat, mutta se ei haittaa mitään. Se on niin pieni juttu. Sitten tohon vähän laitetaan. Noin. Se näkyy niin vähän sieltä kuitenkin. Noin. Tämä tulee tähän. Ihan vähän tohonkin päälle. Näin. Ja sitten tämä tulee tähän. Niin mä laitan tuohon vähän. Ja sitten tuohon vähän. Noin. Mä saan se. Noin. Noin. Näin yksinkertaista, kuulkaa. Silpuille tulee käyttöön. Noin. Sitten mä vaan leikkaan tämän ylimääräisen pois tästä. Jaha, siellä on vähän teippiä. Se ei haittaa. Nämä tietysti säästän. Koska aina on käyttöä. Välillä vähän turhaankin. Mä nyt ihan pienempiä, mutta tommoset säästän. Turhaankin paljon säästelen Sitten ollaan ihmeissään, kun noin nyt voi säästää tuon ja noin. Näin. Sitten mä tykkään tehdä silleen yleensä korteille ja kaikille, että kulmat ihan vähän pyöristän. Mulla ei ole mitään hienoja leikkureita, mä vedän ne ihan vaan näin käsin, koska mä voin. Noin. Sitten otetaan tuo ja vähän vedetään tänne kulmiin tummaa. Ihan vähän vaan. Noin. Joo, ja sitten voitaisiin ruveta koristeleen tätä. Mä oon tähän ottanut jotain pieniä juttuja ja mä olen saanut tämmöisiä kaikkia pieniä ihania koristeita. Aina Jaana HV lähettää mulle, kun meillä on se ATC-kuukausivaihto, niin hän haluaa mut aina yllättää näillä tämmöisillä pienillä ekstroilla, mitä me sitten toisillemme lähetetäänkin. Joo, tähän ajattelin nyt tällaista ensin. Tähän. Tämä on siis tarra. Ja. Katsotaan, saanko mä lähteä sen ihan noin helposti. En saa. Välillä ne lähtee niin helposti ja välillä sitten taas ei mitään jakoa. Joo, mä pikkasen laitan siihen liimaa, koska mä en aina luota noihin tarroihin. Ja laitetaan se tuohon. Sitten mä ajattelin Joo, tää ei ole tarra, eli mun täytyy tää nyt sitten tähän laittaa tästä tätä. Tästä nyt sitten jotain. Jaa, mitenköhän mä sen nyt vähän noin
laitetaan noin. Ja tuossa on se toinen pikkunen. Niin näin. Näin mä. Jaa, niin juu. Taas meinas käydä köpelösti. Kun mä ajattelin sen vähän niin kuin näin laittaa. Joo. Pieni hetki. No niin, nyt sitten katsotaan se paikka uudestaan. Olisiko se jossain tossa hyvä? Siinä on siis 2,5 takana ja sitten mä laitan tän tähän. Näin. Joo. Sitten täällä lukee tällä ja Love How You Love Life. Me laitetaan tämä. Pieni teksti. Ja tähän me laitetaan nyt vaan liimaa. Näin. Ja sitten me katsotaan joku. Missä se nyt olisi? Tuo on jo hyvä. Laitetaan tuohon. Noin. Jeps. Tuo postimerkki meni vähän viinoamaan. No ei se mitään haittaa. Sitten mä ajattelin tähän tällaista. Mä leikkaan tästä nyt tän vähän pienemmäksi. Joo, tää on hyvä. Tossakin se olisi ihan ok. Kuitenkin mä teen haluan tuohon keskelle. Joo, toi on hyvä. Elikkä näin. No niin, sitten tästä ajattelin tän laittaa tähän. Tässäkin on tarra. No. Kyllähän me käytetään, kun on tarra, niin sitten laitetaan tarran kanssa totta kai. Noin, ja sitten toi läjäytetään tohon. Ja sitten mulla on tämmönen ihana, minkä Jaana on mulle tehnyt. Tämmönen pikkunen kansio. Ai että. Niin näin sittenkin se tuosta laitetaankin. Täällä on, mä oon kerännyt tänne kaikkea sen, mitä hän on lähettänyt mulle, noita pieniä jutteloita. Tässä on näitä leimattuja, näitä tarrajuttuja, mitä mullakin on. Ja hän on nää maalannut tai onko musteella laittanut ja sitten on leimailut päälle. Mullahan on täällä nääs paljon näitä itse tehtyjä tarroja, niin kuin mä oon aiemminkin näyttänyt, niin täällä on tää lähetyslistoja, mistä mä kerran puhuin, niin mä oon nekin leimaillut sitten. Ylimääräiset leimailut heittänyt ton. Sitten mulla on täällä näitä pikkusia leimattuja. Ja sitten täällä on näitä Jaanan lähettämiäkin on mukana. Sitten mun tekemiä. Sitten on näitä isompia. Täällä on aika paljon tämmösiä. Ja sitten täällä on vielä tyhjiäkin. Mä oon vesivärillä laittanut nää ja antanut kuivua. Sitten tähän voi leimalla päälle tai mitä nyt haluaa. Täällä on enemmänkin näitä. Aika paljon. Joo. No se siitä. Eli ajattelin nyt sitten tällaista siihen. Katsotaan ensin tuo. Miltä tuo näyttäisi.
tuo tai sitten tota ajattelin, mutta tää voi olla vähän turhan iso. Joo, ei, tää on parempi. Tämä me laitetaan tuohon. Ja siihen kanssa vähän taakse, vaikka siinä onkin tuo tarrani. Laittaisiko sen tuohon? Tossahan se on hyvä. Noin. Joo. Mielestäni tämä ei tarvitse sitten muuta kuin sen takin. Ja sen mä teen sitten seuraavalla videolla. Tästä tulee muuten niin pitkä. Eli nähdään kohta. Heippa!